Niin justiinsa. Ja sitten aikaisemmin niin tuntui alavatsani jotenkin hirveän turvonneelta. Että niin kuin kaiken kaikkiaan vähän semmoinen outo tunne ollut. No multa alkaa kyllä aiheet kohta loppumaan, että nyt on jo nukkumiset ja sairaudet ja tämmöiset ja naapurit käyty läpi, että mitähän tässä muuta enää osaisi keksiä. No semmonen oli vielä, että tuo yksi nettikauppa, niin mä sain sieltä 10 joululaulua sain ilmaiseksi. Ja sitten mä kattelin vähän semmoista Harry Potter-elokuvaa, senkin sai ilmaiseksi. Että semmoista puuhastellut tässä. Niin, no ei se oikein varmaan hyvä idea. Joo, voinhan mä, jos se kerran. Moikka. No siinähän se. En mä nukkunut kuin jotain 4 tuntia viime yönä. No kun mä heräsin, niin mä en viittinyt sitten enää väkisin ruveta nukkumaan, kun ei se oikein enää onnistukaan. No eihän se mitään haittaa, jos on muina öinä nukkunut hyvin, että jos yhden yön nukkuu vähän vähemmän. Niin ja sitten se virus on tässä vielä vaivannut, lämpö oli eilen koholla. Niin ja vatsaan koski. No en mä viitti, kun jotain pahempia oireita ole siitä ajasta, mutta onhan tää 2 viikkoa jo ollut, että on se aika erikoisen pitkä aika kyllä. No mutta jos siellä virus on, niin ei kai siellä mitään sen kummempaa hoitoa. No en mä oikein sitäkään usko. Niin eihän se oo. Mut täällä se on vähän eri systeemi. Jos menee terveysasemalle, niin se on aika pitkä prosessi ennen kuin jonnekin ultraääneen pääsee vatsaa tutkimaan. Se, ne lähettää sitten johonkin isompaan sairaalaan ja se on sitten ties missä. Tuolla kaukana, että sinne ei sitten pääsekään yhdellä bussilla. No, mutta jos se vähän vaan nipistää vatsaa, niin saa mun puolesta olla, en mä lähde mihinkään. Kun se on yhtä tyhjän kanssa kumminkin, ei ne sen sille mitään tee. Ja sitten jos se on virus, niin eihän se. Eihän niillä ole siihen varmaan mitään hoitoa, eikö se mene ajastaan ohi sitten. Mm.
No en mä ainakaan sitä pidä mitenkään ihmeenä, jos joku virus 2 viikkoa on elimistössä. Se riippuu ihan siitä viruksesta, millainen se on, että jos se on niinku sellainen... No ihan ensin oli vatsakipua, niin mä en siitä sitten vielä tehnyt diagnoosia, että mä odottelin. Sitten oli mennyt se vajaa 2 viikkoa, niin sitten... Sitten meni vatsa sekaisin, niin siitä mä tiesin, että se on virus sitten ja nyt on lämpöäkin ollut. Tai onhan sitä voinut olla jo aikaisemminkin, mutta en mä oon mitään, no niin en tiedä, että onko ollut. Että eikö se ihan viruksen oireet ole semmoiset? No aina se koskenut vatsaa aina välillä. Kato, se oli vielä silleen, että se ei joka päivä koskenut, että saattoi yhtenä päivänä koskea ja sitten oli yksi päivä väliä. Ja sitten taas koski. Että se tolleen niinku vaihtelee, että se ei niinku joka päivä. Vai mitä? Mutta kato, siinä voi olla sekin, kun se on varmasti joku vatsatautivirus, kun se oireilee tolleen. Että kun ei ollut ripuli eikä mitään tämmöistä, niin eihän se sit pääse niin hyvin sieltä pois. Sen takia yleensä vatsataudissa on oksetusta ja ripuli, että se lähtisi nopeammin se virus pois. Mutta jos ei ole näitä oireita, niin ei se viruskaan lähde niin helposti sitten pois. Ja mä en ole nyt viittinyt mitään ulostuslääkkeitäkään ruveta ottamaan. Joo. Niin. Mutta se voi olla, että se on just sen takia pitkittynyt, kun ei ole noita ripulia eikä tämmöistä ollut niin paljon. Että se ei varmaan, jos yhtenä päivänä on vatsa sekaisin, niin se ei niin paljon sitä virusta sieltä tuo ulos, että se häviää sitten kokonaan. Niin, no en mä oikein tiedä, mistä liet tullut. Ei ole semmoista ollut. Se edellinen viruskin, mikä oli silloin vuonna 2007, silloin kesällä, niin olihan sekin varmaan joku 2 viikkoa, eikö ollutkin. Että tää kuuluu mun mielestä siihen samaan sarjaan, tää virus. Eihän me olla muuten voinnissa mitään sen kummempaa, että 6 ollaan. En ole vielä puuro ehtinyt tehdä, eiköhän tässä nyt. No uunissa mä aina teen, en mä jaksa sitä muuten ruveta puuhastelemaan. Niin ja sit kun se palaa pohjaakin niin helposti, niin ei viitti ruveta senkään takia kattilassa sitä tekee. Sitä paitsi mulla on vaan joku parin litran kattilaksi nyt on, niin ei siinä hirveästi mahukkaan. Eihän se. Tässä yksi joulu mulla vähän epäonnistui se kiisseli, kun mä ajattelin, että joo, eihän siinä muuta tarvi kuin kiehauttaa vaan ja sit laittaa ne perunajauhot sinne, niin eihän se maku oikein sit ollut kivaa, kun sitä olisikin pitänyt 20 minuuttia kiehuttaa, mutta mä en sitä tajunnut, mä ajattelin, että eihän siitä tarvi muuta kuin kiehauttaa vaan. Mut kyllä mä sitten mausta huomasin, että kaikki ei ole nyt kunnossa. Sitten kun mä katsoin siitä ohjeesta, niin siinä luki, että pitää kiehuttaa. Se on varmaan aika rankkaa sekin. Mut kyllähän se tietysti liikuntakin ihan hyvä on, että siinä mielessä. Ja se on pakko
koko aluetta samana päivänä, voi sitä useampana päivänä puuhasta.